Noniin, elikkä vielä kerran. Otetaan kädet ilmaan sieltä. Aksu! Yes! Siellä on Aksu. Ilmari! Jep, punaisessa kypärässä. Ja Jeremias on saatu kehiin. Ja Jeremias. Jep, Olkaa jep, hyvä, jep, antakaa palaa. Junnujen finaali, tulevat olympiatähdet. Let's roll! Aksu aloittelee siellä Ilmari perässä. Yes, iso disasteri. Täällä on isossa päädyssä, pitkissä backififtareissa. Hitusen lipsahtaa, mut ei haittaa mitään, vielä on aikaa. Aksu. Aksu isossa päädyssä. Yes. Kovilla vauhdeilla. Frontismitti kupissa. Pitkällä liulla. Yes! Disasterin kautta. Ja Jeremias sukeltaa sisään. Pitkällä piffellä tullaan. Jeremias tulee. Yeah. Omaa backififfe ajoo. Jeremias. Siellä naputellaan pientä fronttikyttää Jeremiaksen Ilmari ei pysy housuissa. Pakko tulittaa isoa merkkiä. Ilmari, pieni mies, iso kaari. Keiti. Ja iso ääni, Keiti India. Ja uudestaan. Kova ajo Ilmarilta. Yeah. Ja siellä käsitellään korkeita kivaa pikku sitsiä. Tulta! Hanaa sitten ja sieltä sitä hanaa tulee. Backififtaria. Ilmari ajaa lujaa. Nyt käydään korkealla hitomassa koparia. Ilmari pitkä saksaa. Fikki saa taputtaa. Pitkä on! Ja Aksu jatkaa! Mitä tulee? Kyyteen sieltä ympäristä vauhtiin. Aksu saanko se itti tässä finaaliranissa? No niin, Jere sisään! Hyvä rollini! Pitkää spittiä. Ilmari vuoro! Äkkiin kuppiin! Ei mitään löysäilyä siellä hyllyllä! Nyt Hana jättää finaali. Ilmari iskee kovaa vauhtia. Ajaa kuin Grönholmi tai Gröna. Jäätävä hyvää backififtaria. Pikkusen raapii betoni, mut se on skeittarille tuttua. Jep, Kauhean meininki. Aksu iso kuppi. Laita se Indi. Laita se mulle. Mä haluun nähdä sen vähän sulta. kättä yhteen, niin saadaan kannustusta. Ota se Indi ja se Booni. Muutamiin on vielä aikaa. Jeremias! Saadaanko me Jeremias kehiin? Jeremias iskee sieltä suoraan sisään, ei mitään taildroppeja. Hyvät viimlet. Siellä kääntyillään isossa kupissa where the all the magic happens. Ja Ilmari lähtee haastelleen. Vähäkki mellottaa. Kyllä! Mittari! On sairaan hyvä meininki. Jaksu, frontti 5. Nyt on hyvä ajo. Hyvä ajo. Ja nyt se Indi. Aksu, ota toi Indi. Älä löysäile, ota toi Indi. No vieläkö löytyy niitä poppuja? Kello käy! Aika alkaa vasaroimaan tätä betonia rikki tältä puolista. Jos ymmärrätte mitä mä meinaan. Siellä löytyy paukkuja pohkeista Aksulla. Tuuli on kova, mutta niin on kovaa meininkiä pikkusessa, että ilmasta päädyssä. Yksi vielä, yksi bonus, nyt ne kattaa yhteen Aksulla. Jeremias iskee sieltä, hakee iso ääni. Jeremias ottaa kans toi Indi. Nyt kaikki ottaa jonkun sairaan. Ja yleisö on ihan sairaan mukana taputtamassa tässä. Ja toivotaan, että mukana ihan sairaan. Jep. Pitkä 50-50 grindi. No niin, Aksu Inti päälle.
Ilmari ei ole lopettanut vielä yhtään mitään, eikä Ilmari ei luovuttaa. Vielä on aikaa. Jeremias hakee kiinni, mutta katsotaan mitä Ilmari tekee viimassa päästä. Tää tehostelee, jee. Kyllä. Läpi on kiinni. Mellakat on kiinni. No niin, nyt se Inni on se pakko mennä. Nyt mennään liian viimeisiä. Nyt se Inni on pakko mennä. Kättä yhteen. Yleensä kättä yhteen, niin otetaan se Inni päälle. Nyt se Inni päälle. Tuleeko se silmä? No ehkä myöhemmin se tulee. Kiitos. Te olette tulevia olympiaskeittareita. Ei ole lopetettu mitään. Nyt on niinku kaikki poukun kehiin. Nyt se Inni, nyt oikeesti. Toivotte päälle sieltä. Vatten! Otatko vielä yhden? Yhden saat vielä. Ilmarikin ottaa vielä helposti yhden. Älä ota tätä enää tuomareille, älä ota tätä mulle, ota tää noille kaikille mimmeille tuolla yleisössä. Nyt Aksu. Eikö se nyt mene Eikä se päälle? mene, nuori mies ei mimmit kiinnosta. Ota nyt yksi vielä, kyllähän ne kiinnostaa. Yksi vielä. Nyt kaikki taputtaa, otetaan tää Inni päälle. Tuleeko se sieltä? Nyt se Inni päälle. Paukuttakaa lautoja, hakakaa vähän käsiä. Joo! Ilmari haastelee kans isoa grabia. Kyllä. Otetaan kaikilta vielä yhden. Kaksu aloittaa tällä kyllä. No niin, Aksu ajaa viimeiseen juttuun. Nyt iso Inni! Yleisö myös. Otetaan tää Inni.